Tervetuloa uudelle videolle ja tervetuloa Savotta Gravel-reitistölle. Tämä reitistö starttaa Kemijärveltä, jonka jälkeen mennään Pelkosenniemelle, Savukoskelle, sieltä Sallaan ja takaisin Kemijärvelle, josta hyppään yöjunalla takaisin kotiin päin. Sitä ennen kierretään noin 460 kilometriä Itä-Lapin sorateitä myötäillen vanhoja tukkilaiskämppiä, saunoja ja nauttien tästä Lapin rauhasta. Karkeasti sanoen reitistöllä on noin 70% soratietä ja loput sitten päällystettyä. Jonkun verran mennään myös pieniä polkuja pitkin noita hienoja Lapin maisemia. Kaikki infot tästä reitistä löytyy tuosta alhaalta videon kuvauksesta, josta linkki Bikelandin sivuille. Siellä voit tutustua tarkemmin reittikuvaukseen, vesipisteisiin, kauppoihin ja majapaikkoihin. Tervetuloa vielä kerran videolle ja mennään katsoa, mitä Itä-Lappi tarjoilee. Mä olin 3 vuotta sitten ajamassa viimeksi ton Santas Western Gravel Loopin, joka lähti Rovaniemeltä ja palasi takas sinne. Ja mä oon unelmoinut siitä asti, että mä pääsen tän Savotta Gravelinkin ajamaan. Ja nyt on sen aika. 10 kilometriä siirtymää pyörätietä ja Sodankylän tien Piennarta pikkupätkä. Ja nyt se alkaa. Soratiet kutsuu. Javaruksen tie. Pyhä lähestyy 8,5 kilometriä polkuja tai latupohjia pitkin. Let's go! Pyhätunturilla mun oppaaksi mukaan tuli Ville, jonka kanssa matkaa tehtäisiin yhdessä tonne Sallatunturille asti. Tuttavuutta hierottiin sitten tietysti pizzan merkeissä. Aika nopeasti meitä vastaan tulikin retkipyöräilijä ja hänethän piti sitten pysäyttää ja vähän haastatella, että minkälainen meno. I'm Leah. I am riding my bike from Athens, Greece to Nuorgam, which is the furthest north point in Finland. I have been riding for about 3 months and I only have about 4 more days to go, which is wild. I love Finland. So this is, I think, my 12th time in Finland. I have some friends here and the whole ride actually sort of came about because I've had in my mind for 6 or plus years, maybe 7 years, wanting to ride Finland from south to north or vice versa. So I added a lot more to it, but yeah, I started in Hanko. I took the train from Helsinki to Hanko and then I'm going to Nuorgam. Yeah. And one thing that I love actually about Finland is there's all these kottas and lavus. So I haven't used my tent yet. At first it was just a coincidence. I was finding these places to sleep, but I decided to make it sort of a challenge, like to show off how Finland has all of this really great public infrastructure and people really take care of it and take care of each other. I've also had some different hosts from warm showers too, so that's been great. Nyt saavutaan Tarkkalan erämaatilalle. Tää on yksi harvoja paikkoja täällä Lapissa, joka niinku selvisi ton toisen maailmansodan rytkeessä.
Oho, tänne mahtuu enemmänkin. Mieletön kilvas. Ensimmäinen päivä Savotta Gravel-reitistöllä takana. Ai, ihan mahtava fiilis jo tässä vaiheessa. Junalla Kemijärvelle, josta pienen mutkan kautta Pyhälle. Pyhältä mä sainkin Villen oppaaksi mukaan. Mitkäs fiilikset? Onko sulla jotain nostoja? Haluatko otetaan nyt nämä kuuluisat 3 pointtia Savotta Gravel Loopista. Mitä tulisi mieleen? 3 pointtia. Ja kyllähän jos tämän reitin ajoittaa hyvin, niin tässähän on joka ilta mahdollisuus saunoa. Että sehän on niinku ihan ykkönen. Toisena varmasti tommonen, että siis täällähän saa ajaa hyvin rauhassa. Että täällä toi liikenne ei kyllä häiritse samalla lailla. Että niin kuin tänään jo nähtiin ja tullaan varmasti näkemään vielä uudestaan tässä päivien aikana, niin tuolla ei ihan hirveästi autoja liiku. Ollaan sitten niin kuin hiekkatiellä, mutta ei myöskään ehkä tuolla niin kuin maantien laidalla, kun asfalttia mennään silloin tällöin. Niin. Joo. Ja sen mitä huomasin, niin vaikka mennään maantien laidalla, niin täällä on aika hienosti kyllä autoilijat ohittaa ja antaa kyllä mukavasti tilaa. Että varmasti nämä pitkät suorat myös edesauttaa sitä. On joo, mutta joo, propsit kyllä ajokäyttäytymisestä, niin kuin, ainakin tähän mennessä autoilijoille. Kyllä. Ja 3. varmaan toi vesi, että täällähän on siis puhdasta vettä on reitin varrella kyllä niin kuin tarjolla niin kuin tosi paljon. Et ne löytyy kartasta merkattuna, kun lukee tätä reittikuvausta, mutta onhan tuolla myös varmasti niin kuin ehkä löytyy pisteitä, mitä ei sitten näy, mutta vettä pitäisi olla tarjolla reilusti. Joo, se on tärkeä ja hyvä pointti. Täällä on etäisyydet, on pitkiä, voi olla kauppojenkin välillä se 120 kilometriä pituutta, joten ihan sieltä hanasta sitä vettä ei tule, mutta sitäkin parempi, niin vettä saadaan parhaimmillaan suoraan siitä purosta. Siitäkin huolimatta niin ruoan suhteen pitää minimissään pariksi päiväksi varautua etukäteen, eikö niin? Kyllä joo, 2 päivää on aika hyvä, että kun tuossa mennään kuitenkin sitten kuntakeskusten läpi, mistä kaikista löytyy kaupat, niin kunhan nyt ei hirveästi aukiolojen jälkeen osu siihen kaupan kohdalle, niin pitäisi kuitenkin saada täydennyksiä niin kaupoista. Just niin. Oli muuten huikea sauna täällä Tarkkalassakin, että oikein semmoiset pehmeät ja mukavat hitaat löylyt tuli. Mutta nyt startataan päivä numero 2 Tarkkalasta. Täältä me suunnataan tonne Tenniöön poronhoitajien majalle. Jes, lähdetään. Jes. Päivä numero 2 startattu. Aloitetaan päivä tällaisella vähän umpeen kasvaneella tiellä, mutta tosi hyvin ajettavissa. Savukosken keskusta, lounasaika ja kun on meikäläiset kyse, pizza-aika. Oli pakko pysähtyä hetkeksi tähän ja on niin mykistävän kaunis paikka jotenkin tää. Aurinko ei ole paistanut koko päivänä oikein. Vaikea olla hehkuttamatta liikaa, mutta
Näin se vaan on. Sori Ville, mä jään tänne juttelemaan yksinä. Mä otan sut ihan just kiinni. Jatketaan matkaa. Haluan vaan pysähtyä tätä. Imeä ja purkittaa tätä näkymää tässä metsässä. Aivan sairaan hieno paikka. Minun katson nyt tässä. Aivan järjetön mesta. Tää valo vielä tässä. Mitä sanoo Ville? Eikö ole älyttömän hieno paikka? Todella makea. Tää metsä on ihan siis käsittämättömän kaunis. Jep. Nyt tää niinku päivän ensimmäiset auringonsäteet tässä. Kello 7. Kello 6 illalla vielä, niin kelpuuttelee. Ai että. Siis saman tien kun laskeuduttiin tuolta metsästä tänne, niin nyt on tämmönen ihan älyttömän siisti koivukuja. Menee täällä. Aikamoista maisema ilotulitusta on nyt meillä täällä. Mitäs sanot, jäädäänkö edes tunniksi kuvaamaan tähän? Jäädään. Kyseisen koivukujan jälkeen tultiin tämmöiselle erittäin hienolle tukkikämppä paikalle, jonka nimi on Alatammi. Ja tää rakennus on itse asiassa vuokrattavissa. Tuossa on yhteystiedot. Siitä puhelinnumeroa ylös vaan ja vuokraamaan. Tässä on todella hieno vanha silta tässä. Joki virtaa vieressä. Siis aivan sanattomaksi vetää tää paikka. Semmonen infokatsaus tähän väliin. Usein kun Lapissa ajetaan, niin ollaan poronhoitoalueella niin kuin nytkin. Jos eteen tulee tämmönen portti tai mikä vaan, mikä pitää aukasta, niin on itsestäänselvyys, mutta silti pitää muistuttaa asiasta, että sulje sitten sen jälkeen, kun oot sen avannut. Täällähän on sellainen hyvä palvelu, että Villehän päivystää täällä reitillä portin vartijana näköjään tässä, niin homma toimii. Nyt ollaan kohteessa. Penni on pirtillä. Reilu 90 kilometriä. Paikoitelle aika vaativaa reittiä takana, mutta vitsi sitäkin kauniimpi. Ihan huikeeta maisemia oli tänään. Savotta Gravel päivä numero 2 paketissa. Me aletaan tästä tekemään vielä iltapalaa, myöhäistä päivällistä. Käydään nukkumaan ja huomenna sitten päivä numero 3 kohti Sallaa.
vähän lyhkäsempi, 66 kilsaa. Kiitti päivästä. Hyvää huomenta. Se olisi päivä numero 3 starttaamassa Savotta Gravel Loopilla. Viime yö vietettiin täällä Tenniön poronhoitajien majalla. Täältä löytyy oikein mahtavaa saunaa, hyvin pieni lähdelampi, johon voi sitten saunan jälkeen vilvotella, ja myös telttapaikkoja löytyy tästä pihapiiristä. Mitäs Ville, eilinen ajopäivä, mitkä fiilikset? Hyvät fiilikset. Eilinenhän oli oikein mukavaa hiekkatietä, välillä vähän singletrackia ja nousua oli jonkin verran. Joo, reitti muuttui aika paljon eilisenä ajopäivänä sieltä Tarkkalasta tänne Tenniöön, että rupesi tulemaan tosiaan nousuja, mutta sitten taas tasapainona niin ehkä top 10 menee niin kuin kauneimpiin paikkoihin, missä on käynyt. Alatammen tukkikämppä tuli siinä, vietettiin pidemmänkin aikaa, fiilisteltiin sitä miljöötä ja kaikkea historiaa, mitä kaikkea tähän onkaan liittynyt. Muutama sana vielä siitä Alatammen paikasta, missä me piipahdettiin eilen, että se on ollut aika isoa touhua tämä tukkilaistyö täällä aikoinaan. On joo, oliko koko alueella yli 600 työntekijää ja useita kymmeniä kokkeja ja hevosia tietenkin kymmeniä ja kymmeniä, millä puut on sitten viety sitten jokien varteen ja sitten taas uitettu siitä eteenpäin. Joo, ja kyllä tämä sananmukaisesti tämä Savotta näkyy myös tällä reitillä, että siellä ei ole pelkästään sitä umpimetsää, vaan on vähän harvempaa, joka sitten taas tuo niin kuin mun mielestä tällä reitillä niin sitä kauneutta myös, että on tosi vaihtelevaa maastoa. Täältä lähdetään Tenniöstä tuonne Sallan suuntaan. Tänään meillä onkin sitten lakana majoitus. Ja tähän pitää aina muistuttaa, että näitä retkiähän voi muokata oman mielen mukaan. Voi olla teltassa, autiotuvissa, vuokratuvissa, kodassa, laavussa tai sitten oman mielen mukaan majoittua lakanoissa. On ne sitten bed and breakfast -tyyppisiä paikkoja, hostelleja, hotelleja. Voi varioida oman mielen mukaan, että mitään yhtä tiettyä sääntöjähän tähän ei ole. Pikkusen tihkusadetta on tässä näköjään luvassa tälle päivälle, mutta ei se meitä haittaa. Ei haittaa. Nyt lähdetään. Sääsket syö elävältä. Ajopäivä numero 3 starttaa nyt. Tänään tosiaan Salla kohteena, vähän pienemmät ajokilometrit, noin 66 kilometriä. Viimeisellä päivällä sitten vielä semmonen 600. Tähän asti ollaan mukavasti väistelty noita sadepilviä. Ne on ollut tuossa meidän ympärillä koko reissun aikana, mutta nyt osu kohdalle. Joten sadekamppeet puettu ylle. Ja tällaistahan tää välillä on. Tähänkin pitää varautua. Nyt jatketaan Sallaa kohti ja lämmin sauna mielessäin.
Hyvää huomenta, se olisi päivä numero 4 Savotta Gravel-reitillä. Matkaopas, kuvausassistentti Ville jää tänne Sallaan. Kiitos. Iso kiitos seurasta Pyhältä tänne asti. Oli mukavaa ajaa kahdestaan. Tähän väliin voikin suositella, että kannattaa harkita, lähtisikö sooloreissun sijaan vaikka kaverin kanssa tänne. Se on myös ihan turvallisuuskysymys. Täällähän esimerkiksi meidän kakkosajopäivänä niin ei hirveästi noita kuuluvuuksia ollut puhelimessa. Jos sattuu jotain, niin se on myös senkin suhteen hyvä homma. Nyt lähdetään kohti Kemijärveä. Uskomattoman hieno aamu, sumuinen tunturi ja koko ajan vaan tulee tämmösiä mielettömän kauniita paikkoja vastaan. Pikku kuumotus vaan alkaa olla tässä, että 12 tunnin päästä pitäisi olla junassa, että meidän pitää tulla itse kokemaan nämä paikat, koska kaikkia ei ehdi tänään kuvaamaan. Wow. Nyt on sitten ihan täysin maastopyöräpolkua jonkun aikaa tultu ja jatkuu vielä vähän aikaa. Reitti tekee koukkauksen täällä Kalliojärvellä. Aivan todella hieno paikka. Voi harkita jättävänsä pyörän tonne ja ehkä tulla kävellen tänne, jos ei jaksa työnnellä. Tää on aika vaikea kulkusta maastoa tollasella pyörälaukkujen kanssa. Tosi upea paikka. Rauhallista, hiljasta. Sitten lasketeltiin vähän maastopyöräilyreittiä tuolta Kalliojärven jälkeen. Nyt tämmösen upea metsän poikki jatkuu matka. Vaihtelevuutta riittää kyllä tällä reitillä siis. Niin upeita ja kauniita paikkoja kyllä.
kiitettävästi nousumetrejä ollut tänään. On saatu nousta ylämäkiä. Nyt on jo 700 nousumetriä 55 kilometriä. Suurin piirtein puolessa välissä ollaan tätä päivää. Siellä mennään. Tässä ennen Raiselän lautalle saapumista niin ohitetaan Suomutunturi. Suomu on semmonen laskupaikka, että sitä ei hirveän moni tiedäkään. Tietäjät tietää -tyyppinen mesta. Mä oon kerran ollut siellä laskemassa. Ihan älyttömän siistiä, varsinkin tällaiselle meikäläisen tasoiselle. Siellä on hyvä harjoitella vähän offarihommia. Siellä on myös yksi ajamaton rinne kokonaan, missä on hyvä treenata. Vähän vapaa-laskua. Siinä se nyt on. Nyt saavutaan Lapin ainoaan, eli samalla myös Suomen pohjoisimmalle lossille. Kyseessä on Räiselän lossi, joka kuljettaa mua aivan hetkisen kuluttua. Viimeinen 20 kilsaa. Tullaan täältä kaunista maantien laitaa. 100 kilometriä tältä päivältä täynnä. Tosi uskomattoman kaunis paikka ja hieno kohtaaminen. Porot tossa vielä tuli vastaan ihan niinku kylmät väreet. Vähän niinku moikkaamaan, että kiitos käynnistä. Minä kiitän. Tää on ollut huikea käynti. Itä-Lappi on todella kaunis. On ihan mahtavaa, että täältä löytyy niin monenlaista maastoa ja luontoa ja ajettavaa. Vielä viimeiset kilometrit Kemijärvelle, sitten pizzalle, kauppaa ja yöjunaa. Oli ihana päästä nauttimaan semmosesta Lapin hiljaisuudesta, rauhallisuudesta tänään myös yksin. Ja mulla on pelkkää hymyä. Välillä on sadellut, mutta ei se haittaa. Tää niinku auringonpaiste vielä tähän loppuun, niin tää kruunaa. Tää kruunaa kyllä. Ai. Erittäin hyvä fiilis. Tähän kohtaan loppuu junaraiteet täällä päin Suomeen ja tähän loppuu myös meikäläisen retki, seikkailu Savotta Gravel Loopilla täällä Itä-Lapissa. Kemijärvi, Pelkosenniemi, Savukoski, Salla,
Ai että. 4 päivää silkkaa ihan uutta. Tämän reitin suosituksessahan sanotaan, että kannattaa kiertää tai kannattaa varata aikaa semmoinen 5-7 päivää. Ja kuten todettu, jos vähän malttaa päivissä, niin pystyy ajoittamaan vielä sen saunan jokaisen päivän päätteeksi. Iso kiitos Villelle, kun olit Pyhältä Sallaan mukana. Kiitos Itä-Lapin kuntayhtymä, kun mahdollistit mulle tämän reissun. Muutamia nostoja vielä reitistä. Ehdottomasti se Alatammin, ne tukkilaismajat, rakennukset, vanha silta ja ne koivukujat siinä, niin se paikka jää kyllä pysyvästi tänne näin. Päivä numero 4 tänään lähti Sallasta liikkeelle kello 5.30. Mä olin aikaisin liikenteessä. Ihan pari astetta oli vaan silloin lämpötila. Aivan uskomattoman kaunis sumuinen aamu. Ei ketään muita missään. Pilvet oli tunturin niin kuin huipun alapuolella. Ja iso kiitos, kun katsoit videota tänne asti. Mulle olisi iso apu siitä, jos sä tykkäisit tästä videosta. Laittaisit kommenttia ja otat kanavan seurantaan, jos ei vielä ole. Ja ihan superhuippuuhan on vielä, jos sä jaat tämän videon muidenkin nähtäväksi. Nähdään seuraavalla videolla. Moi!